autohuollon penkissä vähän. Katsottiin seoskarttoja läpi, kun uusi moottori paikallaan. Ja kaikki tuntuu olevan kohdalla, että pikku hieno säätyä seoksiin, vaan bensaa lisää sinne tänne. Ja nyt olisi tarkoitus sunnuntaina motoparkkiin lähteä ajamaan Pro 2 kisaa. Toivotaan, että vehkeet kestää ja päästään viikon päästä sitten uudestaan vielä Lapualle Sladimasteri ajamaan.